moikka! Olen tänään lähdössä tuonne kaupungille kiertelemään ja kyselemään vähän kotkalaisilta asukkailta tai katsotaan ketä vastaan tulee, mutta kysellään vähän, että mitä tänne Kotkaan kuuluu ja miksi ystäväpiirissä on tullut vastaan, että ihmiset sanoo jotenkin niin, että täällä kaupungilla ei liiku ihmisiä, että minne ne kaikki on mennyt. Käydään vähän kyselemään tuolta, että missä ne ihmiset on. Olisi kiva löytää niitä. Toivotaan, että siellä on jotain, että mä saan joltain edes kysyttyä nämä mun kysymykset. Nonni, nyt me on tullut tähän Kotkan kaupungin torille. Katsotaan vähän, että mitä täällä näkyy. Aika hiljasta on. Tuossa meillä oli aiemmin sellainen toriravintola. Ei ole enää. Siellä on tulossa uusi yrittäjä. Noni, mä löysin ensimmäisen haastateltavan tänne meidän kanavalle. Ja me käytiin tuossa nopsaa läpi. Hänellä on vähän kiire, niin me päästiin sellaiseen nopeeseen kysymykseen, että käytätkö kotkalaisia palveluita, vapaa-ajan palveluita ja mitä ne on tässä Kotkan alueella, jos käytät? No en käytä Kotkan palveluita, koska täällä ei ole mulle mitään. Okei, ootko kotkalainen? Olen. Joo. Asun Kotkassa, mutta käytän enempi Haminan palveluita, koska ne on enempi sellaisia, mitä itse tarvitsee. Mitä ne on ne, mitä Haminasta saa, mitä Kotkasta ei saa? No, eläinten ja tällaiset lemmikkipalvelut ylipäätänsä. Ja tietysti ruokapaikatkin on enempi semmosia Haminassa mukavampia. Okei. Uskallatko nimetä jonkun lemmarin? No en sano. Okei. Yes. Mutta sulla on ne eläinpalvelut on tärkeitä. Niin. Eli kotkalaiset eläinyrittäjät ja tällaiset, niin ottakaa siitä koppi. Eli jotain, olisiko se jotain tekemistä eläinten kanssa? Niin ja paikkoja. Täällä ei ole siis mitään paikkoja. Okei. Niin. Täällä ei ole siis niin kuin ajattelee, että jos sulla on vaikka koiria tai jotain, niin täällä ei ole niin kuin mitään niitä. Pieniä koirapuistoja. Niin. Ei siis mitään. Et kun nekin koirapuistot pitäisi oikeasti olla niin kuin isoja, eikä mitään pikkuaikauksia, että ne oikeasti niin kuin pääsisi siellä ottelemaan ne koirat. Eli tämmöisiä asioita sinne päättäjille. Nyt Kotkaa, kuunnelkaa, että täällä on paljon eläimiä. Täällä on tosi paljon koiria. Siis koiriahan täällä on, mutta suurin osa miekin, mitä tiedän, niin käyttää Haminan palveluita. Aivan. Koska siellä ne on niin kuin paremmat. Aivan. Tämä oli hyvä pointti. Kiitos. Joo, kiitos. Hyvä. Yes. Kiitos. Moi. Moi. Niin, miten sä niin kuin omin sanoin kuvailisit, että mitä tänne Kotkaan tarvittaisiin? Miksi täällä tuntuu, että nyt ei ole ihmisiä paljon liikunnoissa, ravintoloissa tai muissa? Ja onko sulla jotain sellaisia ajatuksia, että millä niitä saataisiin? En mä tiedä, onko mulla ajatuksia, mutta itsekin niitä kaipaan. Ja kyllä mä niin sit taas ajattelisin niin, että kun siellä se, että ihmiset kävis niissä ravintoloissa, niin se sitten taas niin houkuttelisi ihmisiä sinne ravintoloihin. Et se on tietysti niin vähän niin semmoinen, että jos siellä on ihmiset käy, niin sittenhän siellä käy muutkin. Ja tarjontaa täällä nyt kuitenkin on, aukiolot tietysti niistä valitetaan, mutta se on sitten taas, että iltaisin vähän vaikea pitää auki, jos ei ole ihmisiä, jotka siellä käy. Ja sitten taas se, että ne ei ole auki, niin ei ne ihmiset niin se käy. on se kierre. Se on se kierre niin aika paha, mutta ehkä semmoinen tietyllä tavalla ehkä sitten niitä NS-perheravintoloita täältä myöskin vähän niin kuin puuttuu, että täällä on kivoja ravintoloita, mutta ehkä sitten joku tämmöinen rossotyyppinen niin oikeasti sitten houkuttelisi myöskin sit niitä perheitä iltaisin ravintolaan. Ei ole, itse en ole perheellinen, mutta silti niin ajattelin, että ehkä sitten semmoinen, että nyt tietysti kun taas uutta torillekin on tulossa, että josko se sitten taas toisi sitä jotain boostia tänne ja italialainen ravintola olisi ihana. Ihana.
Entäs sitten jos ajatellaan, että olisi tällaista jotain niin kuin tapahtumatarjontaa, niin kuin onhan meillä kaupungin teatteri ja kaikenlaista, niin ootko sä sellainen, että sä käytät niitä palveluita silleen, että... No ehkä semmoinen satunnaiskävijä enemmän, että enemmän toki niin kuin pois, että ehkä sitten noita liikuntapalveluja tulee käytettyä niin kuin enemmän. Nyt just ehkä vähän tuskailu, että esimerkiksi tähän ainoa se avantointipaikkaan niin on oikeasti jonoa, että sit jännität niin kuin koko päivä, että mahutko mukaan vai etkö. Et ehkä niin kuin jotain semmoista voisi tuoda niin kuin lisääkin ja mahtuisiko sitä esimerkiksi tuonne Kantasataman puolelle. Aivan! Jotain yleisen saunan meininkiä. Yleisen saunan meininkiä, että jotain näitä, no Tallinnassa on niitä igluja ja muita, mutta onko Kotka sitten tarpeeksi iso siihen, niin aivan. Hyvä kysymys. Minkälaisia palveluja haluaisit lisää Kotkaan? Onko teillä mitään toiveita? No lapsiperheille. Minkä just monen kaverin kanssa puhuttu, kun ei ole mitään lasten leikkipaikkaa semmoista, että siellä on siellä Vaalimaan lähellä on se lähin, mutta sinnekään ei pääse bussien kanssa. Joo. Niin että olisi bussikulkuyhteyksien pääsy jossain lähellä, niin lapsille joku semmoinen... Minkä tyyppistä? Olisiko se jotain kiipeilypaikkaa? Tai joku semmoinen monipuolista, ehkä se pienemmille ja isommille molemmille. Tietysti täällä ei ole mitään, nyt kun lähti toi keilapaikka tuossa pois, että sellaisia kuin olisi. Eli tekemistä. Niin, semmoista puuhaa, mitä voi tehdä niin kuin tavallaan kaikenikäiset aikuiset ja vanhemmat. Ja... Joo. Täällä nyt muuta tämmöistä elokuvateattereita ja uimahalleja. Tuleeko käytettyä niitä palveluita niin kuin vähemmän rahatilanteiden takia, että koska kaikki on kallista nykyään. Niin... Mitäs sit, jos täällä on jotain tapahtumia, semmoisia vaikka joulutapahtumia tai jotain sellaisia ilmaisia, tuleeko niihin lähettyä? Kyllä me aika paljon käydään kaikissa semmoisissa tapahtumissa, missä on jotain ohjelmaa niin kuin samassa. Niin just. Ihana kuulla. Mutta just niin kuin vaikka lounaspaikatkin, niin ne alkaa olla niin kalliita, että ei siellä niin kuin ei tule käytyä sen hinnan takia, että aika harvalle jää, vaikka hänkin tykkäsi käydä, mutta niin just. Ei ihan niin usein tule käyty. Onko sinulla sitten päättäjille tänne kaupunkiin mitä sanottavaa tai terveisiä? Enemmän lapsiperheille ehkä semmoista. Ja sitten ehkä lapsiperheille ja aikuisille semmosia, niin mihin kaikki voisi tavallaan osallistua tapahtumiin ja semmosia. Ja olisiko ne just, että ne lipun hinnat olisi sit niissä vähän edukkaan? No joo, jos ne menee liian kalliiksi, niin ei tule lähettyä sinne. Hyvä. Kurjaa, että täältä lähtee kaikkea pois. Sepä. Niin, tietysti on hankalaa nykypäivänä, kun kaikki hinnat nousee, niin sinänsä ymmärtää, että pitää nostaa hintoja. Mutta että niin, just se. Sitten se kuitenkin vaikuttaa kaikkeen. Kyllä. Mä oon itse Espoosta. Okei. Mä muutin Kotkaan opiskelemaan. Ja kauan sä oot ollut? Puoli vuotta sitten suunnilleen, elokuun lopussa. Kyllä. Minkä fiiliksen sä oot saanut Kotkasta nyt, kun sä oot puoli vuotta täällä ollut? Kotkahan on sille opiskelijakannalta on just mukavasti vähän tylsä kaupunki, niin jaksaa keskittyä noihin kouluhommiin, et ei ole niin paljon kiusatekijöitä. Täällä oli toi keilarata, se meni kyllä pois. Tuliko käytettyä niitä keilaradan Kyllä, silloin tällöin kävin keilaamassa, bilistä käytiin pelailemaan, mutta kyllähän täällä vähän niinku on noita. Mutta ne on kaikki vaan niinku aika kovasti alkoholiin sidottu aina. Eli minkä tyyppistä se tekeminen on, mitä täältä puuttuu? Et mitä sä, niin jos verrataan sinne Espooseen, mistä sä oot, niin mitä siellä tuli tehtyä, mitä täällä ei oo? Asuin tuolla Leppävaarassa. Meillä oli aika hyvät niinku urheilumahdollisuudet. Mulle urheilu aina on niinku tärkeää. Meillä oli talvisi, oli hyvät ulkojäät siellä, hyvät kaukalot. Sitten kesäsi oli niinku skeittipuistoa. Mä itse tykkäsin skeittailla aika paljon. Ulkokuntosali, tenniskentät. Siellä on hiihtoakin. Mä en ole varma, onko täällä hiihtolatuja. Kyllä tää varmaan ne on enemmän Karhulan puolella. Ja sitten esimerkiksi, mä en tiedä onko tuossa kirjastossa, mutta meillä oli ainakin tuo Leppävaara-kirjastossa, oli silloin tällöin jotain niinku tapahtumia. Siellä oli joku pikkubändi soittamassa, vähän paikallista musiikkia. Et se oli kiva, että oli vähän niinku tommosia pieniä tapahtumatyyliset. Voi olla, että mä en ole itsekään niinku kartalla parhaiten niistä. Joo. Eli tavallaan myöskin se informaatio on vielä sulle puolen vuoden jälkeen kateissa. Voi olla ehkä vähän niinkin kyllä. Joo. Koska niinku periaatteessa täällähän on näitä, mutta siis se voi olla, että ihmiset ei löydä niitä, missä tapahtuu, milloin tapahtuu. Voi olla hyvin mahdollista, joo. Mikä sitten, jos ajatellaan, että jos täällä tapahtuu jotakin, niin mikä sulle opiskelijana olisi sellainen lipun kattohinta, minkä sä raattit laittaa kiinni pääsylipun hintaan? No riippuu kyllä tosiaan aika paljon tapahtumasta. Et jos sanotaan, että jos tänne tulisi Kotkaan mun lempiartisti, joka on erittäin epätodennäköistä, niin kyllähän sinne voisi laittaa jonkun verran niinku rahaa menemäänkin, mutta no 10 on aika siinä. Sit, jos joku alkaa maksaa niinku yli sen 10, niin sit saa aina vähän semmonen, että onks toi nyt niinku ihan kannattava. Itse asiassa tossa takana Hesburgerissa syömässä mä
tilasin yhden hampurilaisen ja muutaman nuggetin, niin se ylitti. No se oli suunnilleen varmaan se 15 € ainakin päälle. Et kyllä kun ajattelee silleen, että pikaravintolasta jos ajattelee, että haluaisi niinku nopeasti jotain ja hampurilaisten nuggetit maksaa melkein se parisekymppiä, niin kyllä se on niinku, tai se toi buffetti maksaa 20 €, että se on aika aika sama hintainen miettii periaatteessa. Tuleeko käytettyä muuten niin kuin näitä, esimerkiksi meidän takana on nyt toi Passati tossa, niin näitä niin kuin kauppoja? Tossa on S-Market justiinsa, niin siinä mä käyn aika paljon. Tai se on mun niin kuin lähikauppa, niin mä ostan aina ruuat sieltä. Ja sit siinä on vieressä, mä en oo ihan varma minkä taustaisia ne henkilöt, jotka pitää sitä kauppaa, mutta niillä on vähän kaikkialta muualtakin tavaraa. Joo. Mä kävin just ostaa keittobanaaneja sieltä, sit niillä on vähän kaikenlaisia niin kuin erilaisia mausteita, niin niitäkin on kiva. Joo. Jota ei löydä normikaupasta justiinsa. Entäs sit vaatepuoli? Tuleeko ostettua netistä vai täältä kaupoista? Mulla on suurimmaksi osassa, mä tykkään ostaa niinku käytettynä vaatteita. Et mun mielestä mulla on semmonen tyyli, että esim. Vaikka Leviksen housut aika hyvän laatuiset, että sä voit löytää kirpparilta, tuolla on Jussin jättikirppis. Mun mielestä sen ihan väärin muista. On. Sieltä oon löytänyt aika hyviä diilejä. Ja esim. Mä ite opiskelen merenkulkua, niin kävin ostaa tonne koululaivalle työvaatteita siis. Kävin ostamassa aika hyvää hintaa sieltä. Parilla kympillä sai koko setin ostettua ja mä katsoin netistä, niin olisi ollut muutama sataselta. Niin. Ihan hyviä diilejä. Niin, eli sä olit käynyt Maretariumissa. Joo, käytiin yhden ystävän kanssa siellä vähän ihmettelemässä, niin tuntui siltä, että kun siellä oli kuitenkin se opiskelija-alennus oli siellä, niin ei se vaikuttanut siihen hintaan mitenkään niin kuin erikoisemmin. Et kyllä se oli kuitenkin, olisiko se ollut melkein 15-20 justiinsa. Se ei ollut mikään ihmeellinen, että siellä oli muutama hauki ja vähän taimenta ja muutama isompi. Kyllä siellä oli vähän isompiakin kaloja. Meillä sattui just, oli ruokinta, niin se oli niinku ihan hauska katsella, kun ne ruokki niitä. Mut joo. Ja sit sä oot käynyt Arto-Toolassa futismatsia. Niin, futismatsia on kiva katsella. Se on kyllä ihan hyvä. Liput maksaa, olisiko se ollut joku 15 € ja tykkää vielä itse seurata futista, niin se oli kyllä kiva. Ihan loistavaa. Et pitäis vaan toi Kotkan taso saada vähän nostettua korkeammalle, niin pääsis vähän kovempia otteluita katsomaan, mutta kyllähän ihan kiva päästä katsomaan. Se oli kyllä ihan kiva lisäys. Mä en edes tiennyt, että on yleinen sauna. Avantoja, enkä avantoja. Kyllä me joskus kaveriporukan kanssa meillä on, tai siis kouluporukan kanssa jotain saunailtoja ollut, mutta mä en tiennyt, että täällä on niinku julkisia saunoja. Periaatteessa joo. Tossa ihan Sapokassa on maksullinen joo, ja sitten siihen kuuluu se avanto. Joo, ja pysyt sä täällä muuten viikonloppuisin vai lähet sä aina himaa sitten, kun koulut on käyty? Onko tää niin houkutteleva kaupunki? Kyllä mä useimmiten lähden sanotaan, en mä nyt tiedä monta viikonloppua mä oon ollut, mutta kyllä mä oon niinku yli puolet ollut pois täältä. Niin just, niin että ei niin paljon vetovoimaa ole tänne jäisi. No, ei täällä ole, just niin kuin mä sanoin, että mulla on useampi luokkalainen, mulla ei pahemmin ole nyt ystäviä täältä kuin luokkalaiset ja koululaiset, niin kaikki lähtee yleensä kotiseudulle. Kun eihän täällä on viikonloppusi muuta kuin se ryyppääminen, niin se on vähän ikävä. Mä en tiedä, onko täällä kiipeilyä myöskään missään. Haminan suunnalla on ollut, mutta nyt en osaa sanoa, onko Kotkassa, mutta mä oon joskus itsekin toivonut, että tänne tulisi, mutta ei oo kuulunut. Eli. Mä en tiedä, onko täällä niinku mitään onko täällä edes kunnon niinku kuplahallia, että pääsis potkimaan esim. Sisälle? On, Karhuvuoressa, joo, mutta se on aika pitkälti varattu taas urheiluseuroille, että tämäkin on hyvä pointti, eli periaatteessa niin kuin harrastajatkin haluaisi päästä silloin tällöin. Niin kuin ajattelin, että semmoinen, kun yksi on nyt täällä, se yksi ainut halli siellä Karhuvuoressa. Niin siinäkin on, mun tyttö on pelannut jalkapalloa, niin siinä kävi se, että sit kun oli parempia joukkueita, niin nämä pienet potkastiin sieltä aina tosi surkeille vuoroille. Joo, niin, pakkovuoroille. Niin, just se. Niin se harrastus sit kuivettu siihen. Että on ihan, musta sulta tuli tosi hyviä pointteja. Ja varmaan just sä näet ton asian ulkopaikkakuntalaisia vähän eri tavalla kuin niin, vähän pienemmät mahdollisuudet, joo. Et ei oo niinku paikkoja, missä harrastaa ja tehdä ja duunailla. Et tässä Passaatin edessä aina niinku näkyy aika paljon nuorisoakin vaan hengaamassa. Menee tonne, onko tää niinku nuorisotilaisin jossain? On tossa nuokkari, mä en tiedä vaan kuinka paljon ne käyttää niitä palveluita sitten. Mä näen, aina kun mä kuulen tästä, niin tää on ihan täynnä toi edusta tossa.
Joo. nuorta porukkaa, yläkoululaisia, Niin. ehkä amiksen ja lukioikäisiä. Kyllä. Ja sitten juttelitte, että täällä on aika paljon teidän mielestä niin kuin teidän ikäryhmää, että onko tämä niinku tavallaan tämä saari niinku vanhentunut silleen, että senkö takia niinku tuntuu, että ei ihmiset liikkuisi iltaisin vai? Se on Suurin syy varmaan. Kesällähän tämä on elävä paikka, kesällä. Joo. Koska ne muualta tulee tänne porukkaa ja sitten kotkalaiset tahtoo viihtyä tuolla Sapokassa. Ei ne viihdy tässä keskustassa. Niin. Ne viihtyy tuolla Sapokassa. Tuleeko teidän käytettyä tällaisia lounasravintolapalveluita? Vai Joka tuntuu... päivä. Okei, hieno juttu. Välilläkin kierretään näitä paikkoja, ettei olla samassa paikassa. Niin, aivan. Koetteko työkin, että on vähän niin kuin hiljentynyt tämä keskustelu? Siitä, mitä oli silloin, kun me oltiin nuoria. Niin. Tuleeko käytettyä tällaisia liikuntapalveluja, mitä täällä Kotkansaarella? Ja onko teille semmoista teidän tarpeeseen sopivia? Kyllä mä käyn kuntosalilla. Joo. Joka toinen päivä. Joo. Toinen päivä. Se on mun niinku lääke. Joo, minäkin liikun, mutta täällä ei ole ollut sellaista, mikä olisi niin kuin Kesällähän mä kolpaan. Joo. Okei. Joo. Mä en olisi muuttanutkaan Kotkaan, kun täällä on tää golfkenttäri sen takia. Niin just, tää on hyvä juttu. Joo. Mitäs sulla olisi sitten, kun sä sanoit, että ei ole semmoista niin mikä olisi se? Urheiluseurat ottaisi opikseen siitä, että mitä ennen oli. Ihmisiä ilmoitettiin ja liikutettiin ja kaikkea, että sitä oli niin paljon. Joo. Tulisiko käytyä, jos nyt olisi jotain semmoista, niin mikä voisi olla se liikuntamuoto, mitä kaipaisi lisää tänne? No kyllä minä uskoisin, että pitäisi. Olihan sulla Hyvinkäällä niin senioritanssit ja kaikki. Oli jo. Aivan. Eikö täällä ei järjestetä semmoista? Ei enää. Ei ole sellaista löytynyt. Karkulassa oli, mutta tuli korona, niin sittenhän se jäi. Just. Niin. Tiloja on, Satama-areena ja kaikkea, niin miksei niihin voitaisiin tuoda senioreille päivätansseja esimerkiksi, kun kerran tiloja on. Satama-areena on kohta kaupungin sylissä, ei se menesty. Oletteko te käyttänyt niiden palveluita tai konsertteja? Onko tullut käyty? Ei 2 kertaa käytä siinä. Joo. Ei ole paljon käytetty, ei siinä ole paljon käyttämistä. Ei ole ollut. Eli tällaisesta voisi ottaa vähän vinkkiä, että just, että kerran tekin puhuitte, että täällä on paljon vanhempaa väkeä, niin silloin olisi lyhyt siirtymä sinne päivätansseihin. Joo. Onnehan ne yrittää tonne Meriniemeen. Niin. Meriniemehän ne yritti sitä diskoa, senioria. Joo, se vissiin taisi joku ollakin. Joo. Mutta sitten se niin kuin lopsahti. Joo, että yritys hyvä 10. Niin, pitäisi löytyä joku sellainen ihminen, joka... Mutta minä tykkään, että täällähän ennen oli niin kauhean paljon ohjaajia kaikelta alalta. Ja nyt sitten vaan kun tultiin takaisin tänne, niin kaikki oli hävinnyt. Joo. KTP:hän tätä nyt pyörittää jonkun verran. Niin kuin jalkapallo on ja koripallo on, että siellä kaikkea on. Kyllä. Siellä kyllä käy väkeä. Ja nyt just minusta aika kivasti yksi kaveri tuossa sanoi, että on 5 vuotta asunut nyt Kotkassa, niin sanoi, että hän on vähän pettynyt siihen, että täällä kaikki painottuu aika paljon tuohon alkoholin suuntaan, mitä täällä on tekemistä. No se on yksi murhe. Ei täältä saa ystäviä, ellei mene kuppilaan. Just tätä hän mainitsi. Joo. Ei täältä saa ystäviä. Joo. Eli tavallaan niin kuin vähän liikaa lipsutaan sinne baarin puolelle, niin kun pitäisi keksiä jotain muuta, että päästäisiin sieltä pois. Tässä iässä ei viitti enää barreja kiertää. Eikä tässäkään iässä. Siksi tätä niin tiedustelee ja kyselee, että nyt pitäisi saada tonne jo niin kuin kaupungin puoleen vähän ravistelua, jotain muuta. Kesällä tää on hyvä. Kyllä. Joo. Hellurei. Heippa. Tultiin tähän meidän sohvalle taas istuskelemaan ja vetää yhteenveto tuosta meidän kaupungilla haastattelemista henkilöistä tavallaan. Että... Katukalluppi. Niin, just.
Ja kaikki ei halunnut saada omia kasvoja YouTubeen, mikä on ihan ymmärrettävää. Mutta mielipiteitä kaupungista oli todella paljon ja aika samansuuntaista. Vähän vedettiin tuohon ranskalaisin viivoin itse ylös, että muistetaan mitä kaikkea oli ja mitä niin kuin ne pääpiirteet oli, mitä meille tuolla ihmiset... Just Kotkan saarella me käveltiin ja kyseltiin, että meidän kysymykset liittyi niin kuin vapaa-ajan tekemiseen, että minkälaisia palveluja täältä puuttuu, käyttäisikö nämä haastateltavat niitä palveluita, mitä ne kaipaisi tänne, ja onko niin kuin tyytyväisiä tähän, mitä meillä on täällä. Niin tuli aika laaja kattaus kyllä. Ja monet on ihmetellyt, kun Kotkan keskusta on hiljentynyt todella kovasti. Niin on. Niin siis jotenkin niin kuin tuntuu, että niin kuin nämä asiat niin kuin kosketti eri niin kuin ikäryhmiä ja erilaisissa elämäntilanteissa ja elämänvaiheissa olevia ihmisiä ja myös vähän niin kuin eri taloustilanteessakin olevia ihmisiä. Kyllä. Kaikille ei löydy tekemistä täältä, vaikka kuinka haluaisikin. Ja kaikki ei löydä sitä omaa porukkaakaan täältä. Niin, että jotenkin, niin itsellä tuli ainakin sellainen olo näistä haastatteluista, että ulkopaikkakuntalaisten on jotenkin hankala niin kuin tutustua Kotkassa ihmisiin, en tiedä minkä takia, ja just se, että niin kuin sit info ei meinaa löytää, ja itsekin olen törmännyt siihen, että jotain tapahtumiakin kun ois, niin sit vasta niin kuin jälkikäteen kuulee, että semmoinen kiva juttu on ollut. Itse en tiedä, mikä on se ratkaisu tai mikä on se oikea kanava, että miten niistä asioista niin kuin informoitaisiin, mutta että kun tuntuu, että paikalliset, mutta sitten myöskään ulkopaikkakuntalaiset tai opiskelijat tai turistitkaan ei välttämättä niin kuin tiedä, että mitä täällä tapahtuu, mitä missäkin on. Että sitten jos miettii, että ensi kesänkin, jos tulee taas kaikkia risteilijöitäkin, niin miten niille risteilijöille kerrotaan, että minkälaisia palveluita täältä saadaan? Kyllä, ettei ne aina lähtisi pois tästä meidän keskustasta. Tämä on viehättävä kaupunki ja täällä on tosi paljon hyvää ja potentiaalia. Esimerkiksi just ne lyhyet välimatkat. Ei ole jonottamisia liikennevaloissa. On nopeat kulkuyhteydet Kotka-Karhula Mussalo välillä. Niin se, että se saataisiin jotenkin elävöitettyä, että ihmiset liikkuisi enemmän täällä alueella. Niinpä. Ja just ne risteilijäturistit liikkuisi eri paikkoihin tällä alueella. Mutta niin se on pakko ja niin nostaa tässä, että kun just lapsiperheet kans kaipas just jotenkin niitä sisäpaikkoja. Tännehän on moneen kertaan pitänyt tulla jotain sisäaktiviteettipaikkaa, niin just se lähin on vissiin siellä Virojoella vai Virolahella. Joo, jossain siellä. Niin, mutta sinne just niin kuin ei pääs julkisilla. Niin miten ihmiset, kellä ei ole omaa autoa, niin miten ne pääsee sinne? Kyllä. Niin. Ja kaikki supistetaan, että aikoinaan muistan, että oli se Hesburgerissa Karhulassa se kiipeilyteline. Ja se oli niin täynnä aina porukkaa ja se oli tosi pieni. Että miksei tavallaan joku taho voisi ottaa semmoista koppia tästä. Että tehtäis kerran tarvetta on, kysyntää on. Nuoret haluaisi olla myös sisätiloissa tekemässä jotain muutakin kuin vaan tuolla kylillä dokaamassa. Tai lapset. Niin lapset. Et jotain nyt pitää niinku havahtua täällä kaupungissa. Että nämä nuoret pysyy täällä ja ne opiskelijat, ketä houkutellaan tänne, että niille myös löytyy tekemistä. Niin ja nyt on pakko sanoa tähän väliin, kun ollaan näissä asioissa, että jos mun mielestä uutisoitiin, että nyt vasta alkaa näkyä koronan jälkeiset asiat, eli mielenterveysongelmat nousee koko aika, siitäkin aiheesta me ollaan Heidin kanssa yritetty monesti niin puhua, niin minkä takia ei tehdä sellaista ennaltaehkäisevää toimintaa, eli niin kuin enemmän liikutettaisiin ihmisiä, koska just niin kuin ihmiset alkaa olla fyysisesti ja henkisesti tosi huonossa kunnossa. Ja Kotka-Haminassakin on tosi paljon tiloja tyhjillään, niin minkä takia jotenkin niitä ei voisi hyödyntää enemmän? Että miten niin kuin koulujen liikuntasaaleja ja muita niin kuin pystyisi hyödyntämään just sillä matalalla kynnyksellä, koska sitten taas monissa paikoissa ongelmana saattaa olla ne tilan vuokrat. Että tilan vuokrat on liian kalliit. Kyllä, ja sitten myöskin näissä seuratoiminnassa niin todella korkeat jäsenmaksut. Kaikilla ei ole varaa liittyä johonkin jalkapallojoukkueisiin tai koripallojoukkueisiin ja sitoutua niihin. Et missä on se perinteinen vanhan ajan semmoinen, että lähdetään pelailemaan yhdessä. Lähdetään johonkin heittelee koreja. Mutta että ei meillä ole tarjolla ainakaan kovinkaan niinku
avoimesti tarjolla semmoisia paikkoja, että järjestettäisiin, hei, täällä on nyt liikuntasali vapaana, tässä on nämä välineet, siellä on yksi vartija, joka katsoo kaikkien perään, että niitä ei varasteta, hajoteta. Ja sillä keinoin saataisiin nuoret liikkeelle, pois tuolta Pasaatin edestä notkumasta. Niin, ja just muutenkin se, että mun mielestä siinäkin niin kuin ihmiset niin kuin eriarvoistetaan, että jos niin kuin harrastusjutut niin kuin maksaa paljon, niin ei kaikki vaan niin kuin sit pysty niin kuin osallistumaan niihin asioihin. Just näin. Et siinä pitäisi niin kuin miettiä vähän niitä eri vaihtoehtoja. Kyllä. Ja samaa ihmettelin sitten, jos mennään pois niin kuin nuorista, niin senioritoiminta. Kesällä täällä on puistojumppaa, on erilaista tapahtumaa, niin kuin tästä tämä vanhempi pariskunta mulle sanokin, että tämä on todella kiva kesäkaupunki. Niin nyt pitäisi siellä niin kuin havahtua, että tämän pitäisi olla myös tosi kiva talvikaupunki. Ja jos tämä kaupunki kerran niin kuin täällä asuu paljon vanhuksia, niin ehdottomasti niin kuin täytyisi kehitellä jotakin, vaikka sinne meidän satama-areenalle tai johonkin. Jotain, mitä he voi turvallisin mielin liukastumatta tehdä päiväjumppaa, mitä se ikinä onkaan, jos siellä on tyhjillään tiloja. Päivätanssit. Just näin. Sellainen kohtaamisten paikka myös niin kuin tämmöisille vanhemmalle väelle, ja ei kaiken tarvii olla ilmaista. Niin, mutta just silleen, että ei nyt ei olisi hirveän kalliita, että sit just eri niin kuin tuloluokan ihmisetkin pääsisi niin käsiksi. Ja mä ainakin käsitin niin kuin monien kanssa, kun tuossa juttelin, että ei kukaan odotakaan, että kaikki on ilmasta, vaan kohtuulliset korvaukset, lipun hinnat. Kyllä kaikki ymmärtää, että kaikki maksaa. Niinpä. Mutta ei annettaisi tämän kaupungin kuolla siihen, että täällä ei kukaan viihdy. Että ihmiset lähtee pois sen takia, opiskelijatkin, koska ei he löydä, mitä täällä on niinku tekemistä. Niin kun miettii, että meillähän on hienot meripäivät, Aaltoja-festivaalit, mutta niinku talvellekin pitäisi saada jotain tällaisia vastaavia happeningejä, millä saadaan ihmiset niinku liikkumaan. Ja sitten just sellaista niinku osallistavaa toimintaa, että useammat tahot voi niinku tuoda omia palveluita ja juttuja ja esityksiä, mitä se nyt sitten onkaan. Kyllä. Mutta jotenkin niitä kyllä ehkä pitäisi olla vähän niin kuin enemmän. Kyllä. Eli tavallaan sit yhteen henkeen puhaltamista, että kerättäisiin tavallaan sitä porukkaa, on se sitten vaikka tori, mitä yritetään elävöittää, niin tietynlaisin tempauksin, eikä sillä, että siinäkin nostetaan markkinan niin kuin ne paikat, ne hinnat niin korkealle, että me ei saada kohta tänne ketään. Mikä on nyt vähän kuulunut tuolla lehdissä ja tuolla, että meripäivillekin ikävä kyllä on nyt jo niin korkeat ne hinnat, että täältä alkaa jäädä niitä kojuja pois. Niin, siis jos ne näytteille asettaa paikat on niin kalliit, niin ei ne myyjät pysty niin kuin mennä sinne, koska sit niillä pitäisi olla niin hirveän isot myynnit, että ne saa kulut katettua. Ja sitten jotenkin valitettavasti monilla ihmisillä tällä hetkellä se maksukyky vaan on heikentynyt, niin vaikka kuinka haluaisi tukea, niin ei vaan pysty välttämättä ostamaan just tuotteita ja palveluita. Niin kyllä. Sitten jos ne myyntipaikatkin on hirveän kalliit, niin se karsiutuu. Et kyllä tässä niinku jotain pitäisi täällä tehdä, vai mitä olette mieltä? Niin, mitä olette mieltä? Ja jos teillä on jotain muita hyviä ajatuksia, ideoita, mihin me voitaisiin Heidin kanssa tarttua, niin me voidaan lähteä heitä jatkamaan näitä haastatteluja, kysyä ihmisten mielipiteitä. Tai jos on just jotain tommosia epäkohtia, niin me voidaan nostaa niitä esille. Kyllä. Laittakaa meille vinkkejä tulemaan. Just näin. Ja kirjoitelkaa tuohon, meillä on siinä YouTuben kanavan alla on kohta, mihin pääset kommentoimaan. Niin. Niin laitelkaa vähän, mitä mieltä te olette tästä meidän ihanasta Kotkasta ja kaupungista ja saaresta, että millä tavalla just sinä elävöittäisit tätä keskustaa, että meillä edelleenkin täällä pysyy kivijalkakaupat, lounasravintolat ja kaikki muutkin, niin kivat tapahtumat. Niin olisi kiva kuulla lisää mielipiteitä, vaikka paljon kuultiinkin jo, mutta sano sä just sun oma terveinen. Kyllä, puhalletaan yhteen hiileen. Just näin. Jep, selvä. Hyvää kevään jatkoa. Heippa! Moikka!